Suomen ainoan televisiotehtaan tulevaisuus näyttää turvatulta. Turun TV-tehdas on saanut kehittämälleen hotelli-TV-järjestelmälle laajan jakelusopimuksen. Norjalaisen Otrumin omistukseen siirtynyt TV-tehdas toimii taas täydellä teholla ensi kuun puoliväliin mennessä. Heinäkuussa tehtiin noin 40% kapasiteetista, tässä kuussa 60% ja syyskuussa sitten on tarkoitus päästä täyteen vauhtiin. Täyteen vauhtiin tarkoittaa sitä, että tehtaan 500 työntekijää valmistavat 24 000 televisiota kuukaudessa. Vauhtia konkurssin kokeneelle toiminnalle antaa myös norjalaisen Telenorin ja hollantilaisen VMS Visual Media Servicen kanssa tehty jakelusopimus. Sopimus takaa hotelleihin tarkoitetun internet-TV:n Guestlinkin tehokkaan markkinoinnin. Turun TV-tehtaan uusi omistaja Otrum on hotelli-TV-markkinoilla Euroopan ykkönen, joten omistuskuvio auttoi jakelusopimuksen saamisessa. Muutenkin TV-teollisuuden tulevaisuus näyttää valoisalta. Now we are facing a digital revolution with interactivity, combined with internet and everything. And this will mean that in a few years' time everybody will have to replace their old TV sets, and that means better times for the TV industry. Meidän vakaa uskomus on, että televisio tulee olemaan internetin käytössä merkittävä päätelaite kotiympäristössä. Näin kannattaakin uskoa, sillä piskuinen Suomi ei telkkarimarkkinoilla ilman erikoistumista pärjää. Se on aivan selvää, että tuotekehitys on se alue, mihin on satsattava ja kehitettävä uusia mielenkiintoisia tuotteita ja helppokäyttöisiä nimenomaan. Luottamus Turun TV-tehtaan vanhoihin merkkeihin, Saloraan, Finluxin ja Luxorin on myös vahva. Tällä hetkellä niiden markkinaosuus Pohjoismaissa on 20%. Turun televisiotehtaan ostanut norjalainen pörssiyhtiö Otrum on saanut merkittävän tilauksen norjalaiselta Telenorilta. Turun tehdas toimittaa Telenorille hotellien TV-järjestelmiä. Otrum osti kesäkuussa konkurssiin menneen Turun televisiotehtaan 144 miljoonalla markalla. Hotelli-TV:n tuotannon lisäksi Turussa valmistetaan yhä entisiäkin tuotemerkkejä eli Saloraa, Luxoria ja Finluxia. We think this was an excellent opportunity to strengthen Otrum. We today are a European leader in interactive TV system for hotels. Being able to vertical integrate by also including TV sets in our offering. Kuukautta sitten alkaneet digilähetykset ovat harvojen herkku täällä Ylessäkin. Digivastaanottimia ei ole myynnissä, mutta pian on. Ensimmäiset digiboksit tai sovittimet, kuinka vain, tulevat myyntiin parin viikon kuluttua. Turun TV-tehtaalla on eletty tällä viikolla kiireisiä aikoja. Tehdas on saanut juuri valmiiksi 300 kappaleen esisarjan digitaalisia vastaanottimia. Turun TV-tehdas ennättääkin ensimmäisenä Suomen markkinoille omalla digiboksillaan, ellei viime hetkellä mitään aivan yllättävää ilmene. Tämä viikko on meille tärkeä siinä suhteessa, että nyt niin kuin tuossa taustalla tapahtuu, niin näitä esisarjan laitteita testataan kovaa vauhtia ja nyt kaikki näyttää hyvältä ja toivomme, että lopputulos on myöskin hyvä ja pääsemme sitten aikataulun mukaisesti tätä massatuotantoa toteuttamaan. Massatuotanto on tarkoitus aloittaa 2 viikon kuluttua. Silloin kauppoihin alkaa ilmestyä Turun TV-tehtaan valmistamia digibokseja 3000 kappaleen viikkovauhdilla. Tämän vuoden kokonaismyynniksi on arvioitu 20 000. Joissain liikkeissä mallikappaleita on jo esillä. Eli tästä niin kuin nähdään, että analoginen kuva niin voi olla aika paljon poskellaan, että digiboksilla me saadaan virheetön kuva aikaan. Turun TV-tehtaalla on vaikea lähihistoria. Pari vuotta sitten se meni konkurssiin. Viime keväänä yhtiön uusi omistaja, norjalainen Otrum, teki johtopäätökset, kun TV-tehtaan päätuotteen televisioiden myynti laski liki 1/3. 35 toimihenkilöä irtisanotaan. Parhaillaan on käynnissä YT-neuvottelut. Alkuvuosi yhtiössä menikin vielä miinuksella, mutta nyt näyttää taas hyvältä. Olemme päässeet siihen tavoitteeseen, joka tässä meidän omistajamme kanssa on sovittu ja lyöty lukkoon. Eli tässä loppuvuodesta tulemme kyllä pääsemään positiiviseen tulokseen. Turun TV-tehtaassa on tällä hetkellä kova usko tulevaisuuteen. Digitaalisuuden uskotaan ennen pitkää tuovan uusia työpaikkoja ja saavan vientiin vauhtia. Nythän Suomi ensimmäisenä maailmassa otti käyttöön tämän MHP-ohjelmointirajapinnan ja se tarkoittaa sitä, että
meillä on nyt hyvät valmiudet lähteä myöskin sitten vientimarkkinoille tämän MHP-tuotteen avulla. Ja se tulee tapahtumaan tuossa ensi kevään ja syksyn aikana. Tähän mennessä Turun TV-tehtaan vienti on ollut alle puolet yhtiön 800 miljoonan liikevaihdosta. Digitaalisuus kääntää kuitenkin kupin nurin. No kyllä lähitulevaisuudessa meidän on päästävä semmoisiin lukemiin, että meidän vienti edustaa noin 70-80%. Suomi on siis valinnut digilähetysten perustaksi MHP-standardin. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että digivastaanottimista tulee interaktiivisia. Katsojat voivat käyttää digivastaanottimia ennen pitkää kuin internettiä konsanaan. Suomen onnistumista seurataankin maailmalla silmä kovana, sillä useat Euroopan maat ovat niin ikään valinneet MHP:n. Tämä uusi teknologia antaa meille valtavat mahdollisuudet ja täällä meidän visiomme mukaan ja kaikki se strategia, jota täällä noudatetaan, niin sihtaa siihen, että tulemme olemaan nimenomaan tässä digitaali- ja internetteknologiassa mukana. Eli meidän kiinnostuksen kohde ei enää tule olemaan nämä niin sanotut halvat laitteet, vaan todellakin satsaamme ja fokusoimme tähän uuteen teknologiaan. Mutta takaisin tähän päivään. Nyt markkinoille tulevat digiboksit eivät vielä edusta MHP-standardia, vaan niillä voi ainoastaan katsoa digilähetyksiä. MHP:llä varustetut boksit tulevat markkinoille ensi keväänä. Sen jälkeen joskus ensi syksynä on Digi-TV-vastaanottimien vuoroja. Loppuvuodesta 2003 Digi-TV:ssä tai boksissa on jo internetprofiili. Eli kun tämä digitaalinen tekniikka pikkuhiljaa kehittyy, niin eikö se sitten tarkoita sitä, että ihmisillä on eri versioisia digibokseja kaikki nurkat kotona täynnä? No ei välttämättä. Toisaalta niitä kyllä tarvitaankin aika monta, koska nyt suomalaisessa kotitaloudessa on keskimäärin 2-3 television välillä näitä vastaanottimia ja silloin jokainen televisio vaatii tämmöisen digiboksin, jotta näitä digitaalisia lähetyksiä voidaan vastaanottaa. Suurimmalle osalle suomalaisista Digi-TV:n lähetykset, digiboksit ja kaikenlainen digitaalisuus on täysin vierasta. Arvioiden mukaan tällä hetkellä digilähetyksiä seuraa Suomessa enimmillään 2000, lähinnä alan ammattilaista. 5 vuoden kuluttua kuitenkin kaikki TV-lähetykset ovat jo digitaalisia, joten jossain vaiheessa on siis ostettava jonkin sortin digivehje. Kumpaa itse suosittelisit, digiboksia vai digi-TV:tä? Digiboksia. Miksi? Se ei ole riippuvainen silloin siitä yhdestä TV:stä, vaan se voidaan liittää mihin TV:seen vaan. No mikäs tuon laitteen hinta on? Laitteen hinta on 2990 markkaa. Sijaitseva televisiotehdas Finlux on hakeutunut yrityssaneeraukseen. Yritys on jo pari vuoden ajan pyörinyt julkisen rahoituksen turvin. Finluxin suurimmat rahoittajat ovatkin valtion Finnvera sekä Suomen Teollisuussijoitus. Monia värikkäitä vaiheita nähnyt Suomen ainoa TV-tehdas yrittää jälleen sinitellä pinnalle. Yrityssaneeraushakemus jätettiin tänään oikeuteen. Syynä on akuutti kannattavuuskriisi. Toimitusjohtajan mukaan televisiomarkkinat ovat muuttuneet rajusti ja se on vetänyt mattoa yrityksen alta. Muutos on todella nopea. Tapahtui pahimmin viime vuoden aikana koko Euroopassa. Hintataso putosi yli 20% vanhoilla tavallisilla analogitelevisioilla. Ja samanaikaisesti tuli näyttäjät, näytöt, LCD:t ja plasmat voimakkaasti markkinoille. Tehdas on vaihtanut ahkerasti omistajaa. Tällä hetkellä sen enemmistön omistaa suomalainen pääomasijoittaja Helmet Business Mentors. Yhtiö itse näkee, että sillä olisi hyvät mahdollisuudet jatkaa muuttuneillakin markkinoilla. Olen kehittänyt koko ajan digitaalisia televisioita. Tällä hetkellä meillä on valmiina digitaaliset integroidut televisiot sekä Suomen että Ruotsin markkinoille valmiina lanseerattavaksi. TV-uutisten tietojen mukaan Finlux on pyörinyt parin vuoden ajan julkisen rahoituksen turvin. Rahoittajina ovat olleet Finnvera sekä Suomen Teollisuussijoitus. Jälkimmäinen on sijoittanut Finluxiin noin 10 miljoonaa euroa. Rahoilla on pidetty pystyssä 425 ihmisen työpaikkaa, tosin lomautuksia on nytkin menossa. Yrityssaneeraus viheltää pelin poikki ja toimintaa yritetään jatkaa saneerauksen jälkeen kevyemmillä veloilla. Finlux tekee vuodessa 100 000 televisiota, sillä on noin 20% markkinaosuus Suomessa myytävistä televisioista ja digibokseista. Finluxin TV-tehtaan konkurssi varmistui. Ostajaehdokkaita tehtaalle ja tuotemerkeille on useampia. Rauma, Laitila ja Uusikaupunki harkitsevat kaupunkien yhteenliittämistä.
Turkulainen Teleste vahvistaa asemiaan Euroopan johtavana laajakaista- ja videovalvontatekniikan valmistajana. Hyvää iltaa Lounais-Suomen uutisista. Finluxin TV-tehtaan konkurssi varmistui tänään, kun viime hetken rahoitusta ei löytynyt. Konkurssipesä neuvottelee nyt tehtaan myymisestä kokonaan tai osina. Ostajaehdokkaita on useita ja tarjouksia odotellaan lähiviikkoina. Turun käräjäoikeuden istunto oli tänään lyhyt ja vähäpuheinen. Finluxin ja velkojien edustajat marssivat saliin ja käräjätuomari Kimmo Simola ilmoitti, että konkurssin keskeyttämishakemus on vedetty pois. Suurimmat velkojat, Finnvera ja Teollisuussijoitus, olivat myös haluttomia odottamaan. Pelastavaa viime hetken rahoitusta ei löytynytkään ja Finluxin iso vientikauppa jäi toteutumatta. Toivoa rahoitusratkaisun olemassa olemisesta koko ajan oli kaikilla osapuolilla, mutta se ei sitten konkretisoitunut. Mutta ei TV-tehtaan taru ole vielä lopussa. Turussa saatetaan tehdä jatkossakin televisioita, sillä Finluxin osaaminen ja tuotemerkit kiinnostavat maailmalla. Konkurssipesä neuvottelee aluksi koko tehtaan ostamisesta kiinnostuneiden kanssa, sillä tämä olisi pesän kannalta suotuisin vaihtoehto. Lähtökohta on tietenkin se, että pesä hakee mahdollisimman suurta realisaatioarvoa, eli rahallista arvoa pesälle, mutta tietenkin se suurin arvo tässä tapauksessa on, jos konkurssipesä saadaan myytyä kokonaisena, eli uudelle jatkajalle. Ja jos tässä ei sitten onnistuta, niin sitten aletaan miettimään näitä muita vaihtoehtoja. Muita vaihtoehtoja on myydä Finluxin tuotemerkit ja tuotekehitys erikseen. Ostajia niilläkin on ilmaantunut. Hintaa tuotemerkeillä on ehkä yli 4 miljoonaa euroa kappaleelta. Tämä tehtaan myynti kokonaisuutena niin selvittää huolellisesti ensimmäisenä. Kauanko tähän menee aikaa, niin sitä on vielä vaikea tässä vaiheessa arvata, mutta varmasti ainakin 2-3 viikkoa. Finlux jätti kuukausi sitten konkurssihakemuksen, joka nyt näyttää toteutuvan. Toistaiseksi viimeiset televisiot valmistuivat lokakuun alussa. Turkulaisen TV-tehdas Finluxin konkurssi on varmistunut. Finlux on vetänyt konkurssin peruuttamishakemuksensa Turun käräjäoikeudesta. Suurimmat velkojat vastustivat konkurssin peruuttamista. Finlux julistettiin konkurssiin viime kuussa. Viimeiset vastaanottimet valmistettiin tämän kuun alussa. Televisiotehdas haki konkurssin peruuttamista, kun se arvioi löytäneensä ulkomaisen kumppanin huomattavan sopimuksen tekemiseen. Tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. 5 vuotta sitten konkurssiin ajautuneen Turun televisiotehtaan johtajia epäillään törkeistä talousrikoksista. Keskusrikospoliisi on tutkinut harvinaisen laajaa rikosjuttua 8 maan poliisiviranomaisen kanssa. Poliisi epäilee, että Turun TV-tehtaasta siirrettiin laittomasti varoja Hongkongiin, missä sijaitsi tehtaan omistaneen Semitekin emoyhtiö. Myyntituloja siirrettiin vuosien 1996 ja 2000 välillä ainakin 20 miljoonaa euroa. Siirto aiheutti TV-tehtaan konkurssin vuonna 2000. Semitekin 3 johtajaa epäillään törkeästä petoksesta ja törkeästä velallisen epärehellisyydestä.